Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministereille. Pyydän nyt paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon ja pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla olevalle ministerille ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Urpilainen. Arvoisa puhemies, metsäteollisuuden eilinen ilmoitus tehtaiden lakkauttamisesta ja tuhansien ihmisten irtisanomissuunnitelmista oli vakava uutinen koko suomalaiselle yhteiskunnalle. Ennen kaikkea uutinen oli järkytys irtisanomisuhan alla oleville työntekijöille, heidän läheisilleen ja näille teollisuuspaikkakunnille. Meidän sympatiamme ovat näiden ihmisten puolella. Nyt on tärkeää käydä aidot ja todelliset YT-neuvottelut, jotka toivottavasti tuottavat myös tulosta. Koska meidän täytyy muistaa, että mahdollisten irtisanomisten vaikutus ulottuu laajalti muillekin aloille, koskien näin useita tuhansia suomalaisia. Arvoisa puhemies, viime talvena, kun kävimme keskustelua Kemijärvi, tapauksesta. Tuossa yhteydessä ministeri Häkämies totesi eduskunnassa, että metsäteollisuudessa on odotettavissa vielä useita kielteisiä uutisia. Samoin ministeri Pekkarinen toteaa tänään Sanomalehdessä, että metsäteollisuudesta odotettiin vielä pahempaa lakkauttamisuutista kuin tuo eilinen. Nämä kertovat siis siitä, että hallitus on ollut hyvin tietoinen metsäteollisuuden haasteista ja myös sen ongelmista. Kysymykseni kuuluukin, miksi hallitus ei ole ajoissa varautunut näihin ongelmiin tekemällä esimerkiksi valmiussuunnitelmaa, kuten monilla paikkakunnilla, monilla alueilla on tehty valmiussuunnitelmia, kun on tiedetty, että rakennemuutos on edessä. Miksi hallitus ei ole ottanut sitä vastuuta, joka hallitukselle kuuluu? Pääministeri Vanhanen. Mä uskon, että kaikki ovat olleet hyvin tietoisia niistä vaikeuksista, joita metsäteollisuudella on liittyen sekä kustannuskehitykseen, kansainväliseen markkinaan, kysyntään Euroopassa, Venäjän puutullipäätökseen. Näihin yleinen ennakointihan on ollut se, että meillä saattaisi olla jopa 20 000 työpaikkaa vaarassa suoraan teollisuudessa. Ja tämä on näkynyt sekä näiden yksittäisten yhtiöiden päätöksenä että myös pienempien, erityisesti mekaanisen puunjalostuksen yritysten paikallisten sahojen lakkautuspäätöksinä viime aikoina. Ja tähän on varauduttu erittäin monella tavalla. Viime talvena valmistui hallituksen toimesta niin sanottu Ahon työryhmän raportti, joka on pantu täytäntöön käytännössä kaikilta osiltaan. Sen päälle teimme erittäin merkittävän poikkeuksellisen päätöksen kesällä kesken eduskunnan istuntokautta liittyen myyntitulojen verotuksen merkittävään huojentamiseen, jotta saadaan kotimainen puu liikkeelle, koska kävi heinäkuussa ilmi, että Venäjän puutullit tulevat astumaan ensimmäinen päivä ensimmäistä voimaan. Samoin jo näitä ennen olemme yhdessä teollisuuden kanssa perustaneet metsäteollisuuden tulevaksi kehittämiseksi, strategisen huippuosaamisen keskittymän SHOKin, jonka varsinaisena tehtävänä on pyrkiä kehittämään uusia tuotteita niin, että teollisuus pärjäisi myös jatkossa. No, hallitus eilen näihin eilisen päivän uutisiin me reagoimme nopeasti, nimesimme uusia äkillisen rakennemuutoksen alueita, ilmoitimme, että pystymme jo lisäbudjetissa osoittamaan lisämäärärahoja, mikäli niitä tarvitaan ja todennäköisesti tarvitaan. Samoin paikkakunnilla käynnistyy yhteistyöryhmien toiminta välittömästi. Ja oikeastaan toimitaan samalla, voi sanoa valmiussuunnitelmalla, mitä on toteutettu monilla muillakin rakennepuutospaikkakunnilla. Ryhdytään välittömästi toimiin, joilla estetään se, että ihmisiä joutuu työttömäksi, vaan voitaisiin siirtyä suoraan työstä uuteen työhön. Tämä kysymys varmasti kiinnostaa, joten pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksen, painamaan V-painiketta ja nousemaan seisomaan. Lisäkysymys, edustaja Urpilainen.
Arvoisa puhemies, täytyy pääministeri todeta, että teidän vastauksenne ei kyllä meitä tyydytä. Hallitus perustaa nyt kriisiryhmän, mutta teillä olisi ollut mahdollisuus perustaa ryhmä jo huomattavasti aikaisemmin pohtimaan, miten ennakolta varaudutaan tällaiseen tilanteeseen. SDP vaati jo vuosi sitten, viime syksynä hallitukselta, voimakkaita toimia ja ennen kaikkea suunnitelmaa siitä, miten suomalaisen metsäteollisuuden tulevaisuus voidaan turvata. Valitettavasti mitään selvitystä eduskunnalle ei ole kuitenkaan tullut. Sen sijaan hallitus on varautunut tähän rakennemuutokseen, joka nyt hyvin vahvasti meidän yhteiskuntaa koettelee, ensi vuoden budjettiesityksessään karsimalla työllisyysmäärärahoja, vaikka se on itsekin ennustanut, niin kuin täällä moni ministeri on todennut, ennustanut rakennemuutoksen jatkuvan metsäteollisuudessa. Tästä tulevat kärsimään tästä hallituksen karsimisesityksestä rakennemuutoskunnat, työntekijät, heidän perheensä ja myös kaikki ne työntekijät, jotka ovat riippuvaisia metsäteollisuudesta. Kysyisinkin, onko hallitus valmis nyt täydentämään ensi vuoden budjettiesitystään niin, että näitä karsittuja työvoimamäärärahoja muun muassa voitaisiin lisätä? Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, hallitus toimii nopeammin. Me tulemme tekemään lisämääräpäätökset jo lisäbudjetissa, jolloin ne ehtivät vaikuttaa tähän vuoteen. Ei pidä jäädä odottamaan ensi vuoden talousarviota. Kritisoitte siitä, että ei ole kriisiryhmää perustettu. Meillä on työ- ja elinkeinoministeriössä erillinen strategian ryhmä metsäteollisuuden kehittämiseen liittyen. Meillä on asetettu noin vuosi sitten tämä Ahon työryhmä, jonka loppuraportti saadaan syyskuussa. Nyt siinä ovat olleet mukana metsäteollisuus, työntekijäjärjestöt, metsänomistajat, tutkijoita. Eiköhän se juuri ole sen tyyppinen ryhmä, jota te sitten myöhemmin olette vaatineet asetettavaksi. Eli meillä on tätä tulevaisuuden suunnittelua tehdään erittäin laajalla pohjalla. Minusta nyt on kuitenkin tärkeintä näiden eilisten irtisanomisten osalta toimia ripeästi näillä paikkakunnilla, rakentaa yhteistyötä yritysten, työntekijöiden, muiden yritysten, alueen viranomaisten, kuntien kanssa, koulutuslaitosten kanssa, niin että kuten muillakin viime vuosien rakennemuutospaikkakunnilla saadaan nopeasti uusia yrityksiä, laajennuksia, uutta työtä näille ihmisille. Ja minusta tähän on erittäin hyvät mahdollisuudet ja valmiudet olemassa. Samoin YT-neuvottelut on luonnollisesti otettava erittäin vakavasti. Ja on välttämätöntä, että myös nämä kaksi yhtiötä osallistuvat myös tämän uuden toiminnan rahoittamiseen, niin kuin metsäyhtiöt ovat viime vuosien vastaavissakin tilanteissa tehneet. Ministeri Grünberg. Arvoisa puhemies. Kaikilla alueilla, joissa on ollut riski metsäteollisuuden rakennemuutokselle, on tehty valmiussuunnitelmia, varauduttu tähän tilanteeseen. Ei tietenkään voida tehdä henkilökohtaisia suunnitelmia, koska ei tiedetä, mitkä tehtaat ovat kohteena, ketkä työntekijät joutuu irtisanotuksi. Valmiussuunnitelmia on tehty, kaikki työvoimatoimistot ovat valmiustilassa, ne ovat alueilla, työvoimatoimistoissa, ja työpolitiikan määrärahat on, niitä on vähennetty sen takia, koska työttömyys on vähentynyt. Muutosturvaan, joka nimenomaan koskettaa niitä ihmisiä, jotka nyt ehkä joutuvat vaikeisiin tilanteisiin, siihen on varat. Toivottavasti YT-neuvottelut tuottavat tulosta. Siihen on varauduttu, hallituksella on tarpeelliset määrärahat muutosturvaan. Lisäkysymys edustaja Martti Korhonen. Herra puhemies, kyllä hallitus on ottanut nyt sen roolin, että siivotaan jälkiä. Se on tietenkin hyvä, että tehdään edes sitä, se aktiivisuus siitä puuttuu. Pitää sanoa heti, että Suomessa on helppo ja halpa sanoa irti. Sieltähän tämä itse asiassa juontaa. Ja toinen iso seikka on se, että hallituksella on passiivinen rooli. Otan esimerkin Saksassa tapahtuneesta irtisanomista, johon Nokia syyllistyi. Ja mikä oli siellä sen aktiivisen roolin merkitys, se oli huomattava. Ja nyt tietenkin hallituksen suuntaan kuuluu kysymys, että miksi tällaista aktiivista roolia ei oteta suhteessa markkinoihin? Miksi meillä ei tehdä työttömyysturvaan ja muutosturvaan parannuksia, joilla mentäisiin sinne eurooppalaiseen kärkeen eikä eurooppalaisen keskitason alapuolelle? Ei tämä peli lopu koskaan, jos ei aktiivisuutta ilmene. Ja herra pääministeri, milloin sitä alkaa ilmenemään? Puutullissa oli todella loivat liikkeet. Näissä asioissa on ollut vielä loivemmat liikkeet. Te olette tienneet, mitä tapahtuu. Milloin tapahtuu?
laatu esityksiä, jotka tulee eduskuntaan, jossa suomalaisen ihmisen työsuhdeturvaa parannetaan. Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, edustaja Korhoselle, mitä siihen Saksaan tulee, joka on niin hyvin varautunut? Luvitteko eiliset päätökset? Saksasta on tarkoitus lakkauttaa nimenomaan tehdas. Se siitä Saksasta esimerkkinä meidän tilanteeseen. Mitä tulee taas siihen, että miten on varauduttu, miten on katsottu tulevaisuuteen ja miten kyetään nopeasti reagoimaan. Nopeasti reagoimisesta kertokoon selvää kieltä se, että kun 9 aikaan ilmoitettiin, että nämä tapahtumat näiden kahden yhtiön toimesta, niin kello 11 ja 13 välillä kaikissa työ- ja elinkeinokeskuksissa ja asemisilla paikkakunnilla kriisiryhmät kokoontuvat, käynnistivät työn. Valmistavaa työtä tässä mielessä on tehty jo siitä ajasta, kun me yhteistä hallitusta sosiaalidemokraattien kanssa ajettiin. Silloin luotiin se malli ja sen jälkeen sillä mallilla on edelleen toimittu. Mitä tulee katsomisesta tulevaisuuteen, sitä varten me on rakennettu viimeisen 4-5 vuoden aikaa järjestelmät. Meillä on sokit, niin kuin täällä todettiin. Meillä on ministeriö laitettu erikseen erillinen hanke, metsäteollisuuden strateginen hanke, jonka tehtävänä on nimenomaan ennakoida niitä tulevia ongelmia tai pullonkauloja tai haasteita metsäteollisuudessa ja reagoida niihin edeltä käsi. Ja osin tästä syystä meillä on nämä osaamiskeskusklusterit, jotka keskittyy metsäteollisuuden. Ministeri Pekkarinen, kello ne käy punaisella. Toivon, että puhujat seuraisivat sitä uutta näyttöä. Se kertoo, milloin puheaika on päättynyt. Edustaja Jukka Mäkelä, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, UPM:n ja Stora Enson tulevat irtisanomiset ovat erittäin vakava asia. Niillä on merkitystä koko Suomen kansantalouteen, mutta erityisesti ne vaikuttavat Kajaanin, Valkeakosken, Imatran ja Varkauden alueella ja ihmisiin. Näillä alueilla on ryhdyttävä välittömiin toimiin, kuten työ- ja elinkeinoministeriö on jo ryhtynytkin. Kiitos siitä, ministeri Pekkarinen, että ensimmäiset palaverit mahdollisista toimenpiteistä on jo pidetty ja niiden on valattu myöskin resursseja. Kysynkin ministeri Pekkariselta edelleen. Miten eduskunnan käsittelyyn vielä tämän kuun aikana tuleva kansallinen innovaatiostrategia vastaa metsäteollisuudessa ja laajemminkin koko Suomessa käynnissä olevaan rakennemuutokseen? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, innovaatiostrategian idea on tavallaan lähtee siitä, että siinä tunnustetaan, että me suomalaiset maailmanlaajuisessa taloudessa pärjäämme vain sillä, että se kaikista vaativin, arvokkain tekeminen, että me saamme siitä riittävän siivun. Siitä syystä innovaatiostrategia uudistetaan. Siitä syystä muun ohessa yritetään tunnistaa ne menestysalat, joihin Suomen tulevakin menestys voi rakentua. Metsäteollisuus on Suomessa tulevaisuuden ala. Se vaan vaatii kovaa uudistamista, niiden uusien tuotteiden kehittämistä, joita ei kaikkia edes markkinoilla vielä olekaan. Ja kyllä tuo strategia tunnistaa sanotun sektorin juuri niiksi muutamaksi keskeiseksi toimialaksi, johon panostetaan erilaisiin järjestelyihin, joihin täällä muun muassa pääministeri äsken kiinnitti huomiota. Ja tällä hetkellä käytetään vuosittain noin 50 miljoonaa euroa suoraa rahaa, valtion rahaa näihin tutkimus-, teknologia- ja kehittämishankkeisiin. Lisäkysymys edustaja Manninen. Puhemies, kun on kysymys hallituksen toimenpiteistä ja yksi keskeinen ja merkittävä on puun saantikysymys. Kysyisin, kun hallitus kesällä teki tämän veron tai verottomuuden alentamisen puoleen, niin millä tavalla tämä on vaikuttanut kotimaisen puun myyntiin ja missä määrin tämä on pelastanut siltä, että tätä suurempiakin vahinkoja ei päässyt tulemaan. Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, on todella tärkeää, että tartutaan myös niihin uusiin mahdollisuuksiin, mitä on rakennettu näiden kriisien, näiden ongelmien voittamiseksi. Ja siihen juuri edustaja Manninen aivan oikein tähtäsi. Hallituksen tarkoitus, tietoinen tarkoitus oli vauhdittaa puun tarjontaa niin, että ne lähinnä metsäteollisuuden ylikapasiteetista johtuvat ja eräät muutkin ongelmat, mitkä metsäteollisuudessa on matalasuhdanteessa tällä hetkellä vallitsevia, ettei ne ainakaan kaatuisi nyt sitten puun saantiin. Ja tämä veroporkkana on purru hyvin. Meillä on tehty ennätysmäärä kauppoja. Meillä on sellaisia viikkoja jäänyt taakse, joiden viikkojen aikaa ilmeisesti koko Suomen historiassa, ainakin lähihistoriassa,
on ennätykset lyöty siinä kaupan teon volyymissa, mikä nyt on saatu aikaiseksi. Ja tähän säädättiin ja tämä näyttää toimivan hyvin, mutta nyt täytyy edelleen rohkaista metanomistajia myymään. Kyllä puuta jatkossakin tarvitaan ja kauppoja pitää jatkossakin saada aikaan. Lisäkysymys, edustaja Kärkkäinen. Arvoisa puhemies, hallitus sopi eilen keskiviikkona iltakoulussa Imatra ja Kajaanin nimeämisestä uusiksi äkillisen rakennemuutoksen alueeksi vuoden 2010 loppuun saakka. Hallitus on varannut ensi vuodeksi rakennemuutosalueelle erillisrahoitusta 30 miljoonaa euroa. Lisäpanostuksia vaikeuksissa oleville seutukunnille on tulossa jo syksyn lisäbudjetissa. Stora Enso päätti lokakuussa 2005 paperikoneen sulkemisesta Varkaudessa, joka johti 150 työntekijän vähenemiseen. Nyt Stora Enso on päättänyt hyysykartonkikoneen sulkemisesta Varkaudessa, joka merkitsee myös noin 150 työntekijän vähennystä. Kysyn, miksi hallitus jätti Varkauden erityistukitoimenpiteiden ulkopuolelle? Edustaja Pekkarinen. Arvoisa puhemies. Hallituksella jo edellisen vaalikauden aikaan laatimat pelisäännöt lähtee siitä, että se äkillinen rakennemuutos, työttömyyden määrä jollakin paikkakunnalla, joka ylittää 1% ATV:stä tämmöisen äkillisen ratkaisun seurauksena, niin pääsääntöisesti edellytään tuon määräistä niin kuin järäystä sillä kyseisellä paikkakunnalla. Ja Varkauden kohdalla tämä prosentti on noin 0,5. Siitä huolimatta, että esimerkiksi Varkautta ei nimetty nyt tämmöiseksi äkillisen rakennemuutoksen paikkakunnaksi, Varkauden tapaisia paikkakuntia kuitenkin huomioidaan näissä rahoitusratkaisuissa, mitä tehdään. Esimerkiksi tänään, kun jaettiin näitä äkillisten rakennemuutospaikkakuntien rahoja, niin siitä 1,3 miljoonaa euroa kohdennettiin vartavasten Varkauteen. Toinen esimerkki olkoon vaikkapa Keski-Suomesta Leivonmäki, jossa on lähes yhtä paljon menetettiin sahan lakkauttamisen seurauksena. Leivonmäki on hirveän paljon pienempi paikkakunta kuin Varkaus. Myöskään Leivonmäkeä tai sitä seutua ei ole nimitetty erillisen rakennemuutoksen kohdealueeksi. Mutta tämän tapaisia paikkakuntia hoidetaan, niitä hoidetaan nimenomaan tällaisilla erillisillä rahoitusratkaisulla. Varkaus on ongelmissa, sitä ei unohdeta ja sitä hoidetaan jatkossakin. Tämä 1,3 miljoonaa ei jää ainoaksi. Lisäkysymys, edustaja Koski. Arvoisa puhemies, lokakuussa 2007 tein eduskunnan kyselytunnilla pääministerinä kysymyksen, onko Suomen paperiteollisuus kriisissä. Esittäen sen hetkisen paperiteollisuuden kehityksen kautta perustelut tälle. Pääministeri vastasi ja vähätteli, että ei Suomen paperiteollisuus ole kriisissä. Mulla on tänä päivänä esittää kartta, jonka pääministeri varmasti on nähnyt tämän Suomen paperiteollisuuspaikkakuntien alasajosta. Vieläkö väitätte, että Suomen paperiteollisuus ei ole kriisissä? Ja sitten kun tätä keskustelua on pitkän aikaa seurattu, niin tuntuu siltä, että tähän Venäjän puutullikauppaan on koko ongelmat kytketty, niin kuin se olisi ainoa ratkaisu. Hallituksen täytyy laaja-alaisesti omat suunnitelmansa toteuttaa, että ihmiset saavat apua ja nämä kriisit näillä paikkakunnilla voidaan hoitaa. Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, en usko, että olisin vähätellyt viime vuosina metsäteollisuuden vaikeuksia kertaakaan. Miksi olisin noin vuosi sitten asettanut tätä Ahon korkeatason työryhmää valmistelemaan toimenpiteitä yhdessä valtion, teollisuuden, työntekijöiden, metsäomistajien kanssa? Miksi toimenpiteeksi, strategiaksi, jota tarvitaan metsäteollisuuden toimintaedellytysten parantamiseksi? Meillä on vuosien ajan metsäteollisuus menettänyt työpaikkoja vuodesta toiseen. Ja niin kuin sanoin, pahimmat ennusteet ovat kuvanneet sitä, että saattaisimme menettää jopa 10 000 työpaikkoja. Että en suostu hyväksymään sitä, että olisin vähätellyt missään vaiheessa metsäteollisuuden ongelmia. Niin paljon tähän teemaan on aikaa käytetty myös valtiovallan toimenpiteestä. Näiden rakennemuutospaikkakuntien osalla minusta kannattaa katsoa sitä, mitä näissä viime vuosien rakennemuutospaikkakunnilla on saatu myös aikaan. Lähes kaikissa tämä toimintatapa on onnistunut. Ensin työttömyys nousee, toimenpiteiden jälkeen lähes järjestään on päästy alle sen työttömyysprosentin, joka oli ennen tätä irtisanomista. Eli ei tässäkään eilispäivän yhdistelijäkisessä tilanteessa emme ole, voi sanoa, voimattomia. Lisäkysymys, edustaja Kyllönen. Herra puhemies,
Kajaanissa ja Kainuussa tuli lunta tupaa ja jäitä porstua satoihin perheisiin, satoihin koteihin. Mitä konkreettista hallitus tekee, jotta alueen elinmahdollisuudet turvataan uusien työpaikkojen muodossa, koska menetykset Kajaanille ja Kainuulle ovat todella merkittävät? Ja miten hallitus varmistaa, että UPM-10 hoitaa todella yhteiskuntavastuunsa tässä asiassa, ja ettei käy niin, että puheet jäävät pelkiksi lämpimiksi puheiksi ja suunnitelmat pelkiksi suunnitelmiksi? Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, erityisesti Kajaanissa tarvitaan nyt erittäin suurta aktiivisuutta ja valtio on siinä mukana. Pitää toimia samalla tavalla kuin esimerkiksi viimeisen vuoden aikana Kemijärvellä, jonka osalta on saatu syntymään yli 200 työpaikkaa 200 menetetyn työpaikan tilalle. Se syntyy pienemmistä ja suuremmista puroista, mutta tärkeää toimia välittömästi. Siihen nämä hallituksen eilisen päivän ja tämän päivän päätökset ovat lähtölaukaus, ja myös yhtiö pitää luonnollisesti edellyttää, että se osallistuu myös millaisen rahoitusvastuuseen, jota alueen kehittämisessä tarvitaan. Näinhän on useilla näissä viime vuosien rakennemuutospaikkakunnilla tehty, että myös irtisanoma yritys osallistuu eri tavoin näihin jatkotoimiin. Lisäkysymys, edustaja Paatero. Arvoisa puhemies, tässä on vakuuteltu kaikki, että metsäteollisuus on hyvin tärkeä Suomelle ja erilaisia työryhmiä on perustettu. Se ei ehkä vakuuta kuitenkaan niitä perheitä, jotka tässä kohtaa sen tilanteen edessä ovat ja sen irtisanomisuhan alla joutuvat muuttamaan paikkakuntaa tai kokonaan uuteen työhön, mutta erittäin suuri osa jää myöskin ihan työttömäksi. Meillä isona syynä on nähty puun saatavuus ja puutullit on tietenkin se yksi kysymys. Suomalaisen puun saatavuuteen on tehty näiden työryhmien osalta näitä esityksiä. Itseäni vaivaa kysymys, mikä on se vaikutus, millä nämä vähäliikenteiset väylät, joihin on satsattu rahaa, tai ne verohelpotukset, jotka metsän puun myynnistä on nyt annettu, ovat vaikuttaneet siihen, että tehtaat ja metsäteollisuus täällä yhä edelleen pysyisivät. Kun tilanne on kuitenkin se, että samaan aikaan metsäteollisuus vähentää näin rajusti ja hallitus tekee näitä omia toimiaan ihan pelkkinä tulonsiirron näköisinä toimenpiteinä. Pääministeri. Jos käy lävitse ne eiliset ilmoitukset tarkasti, niistä huomaa muun muassa sen, että Stora Enson kohdalla kahden selutehtaan seisokkien määrä ja pituus tulee riippumaan täysin siitä, kuinka kotimainen puu saadaan riittämään. Eli osa näistä ratkaisusta on kytkeytyvät Venäjän puutuuleihin, puun saatavuuteen, mutta ei kaikilta osiltaan. Sitten osa näistä ratkaisusta liittyy muusta kustannusten noususta, eurooppalaisten markkinoiden kehityksestä. Kannattaa lukea ne tiedotteet aika tarkkaan. Ja nämä hallituksen välittömät toimet puun saannin turvaamiseksi. Me olemme tosiaan 300 miljoonaa euroa käytämme vääliikeisten teiden ja rautateiden vahvistaminen, että puu saadaan liikkumaan. Olemme tehneet tämän verohuojennuksen, jolla puu saadaan liikkeelle. Ja nämä omalta osaltaan ovat vahvistamassa sitä, että nämä Venäjän takia menetettävä raaka-aine saataisiin mahdollisimman suurelta osin korvattua. Jos siinä onnistutaan, niin se on vähentämässä näitä teollisuuden kielteisiä päätöksiä. Lisäkysymys, edustaja Sinnemäki. Arvoisa puhemies. Irtisanomisuhan alla olevien ihmisten ja perheiden kannalta paras vaihtoehto olisi se, että ihmiset voisivat siirtyä suoraan työstä työhön ilman työttömyysjaksoa siinä välillä. Tämä taas vaatii sitä, että näille alueille syntyy myös uutta yritystoimintaa. Kuten edustaja Kyllönenkin toi esiin, se on erityisen tärkeää Kajaanin alueella. Miten hallitus aikoo varmistaa sen, että nämä yritykset kantavat osaltaan yhteiskuntavastuunsa esimerkiksi riskirahoituksen lisäämisenä näillä alueilla? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, jo aikaisemmissa näiden kriisipaikkakuntien kriisiryhmien järjestelyissä on asiat pyritty järjestämään niin, että niihin tulevat mukaan myöskin ne yhtiöt, jotka saneeraavat alueella. Ja tätä samaa me nyt toivomme sekä UPM:ltä että myöskin Stora Ensolta,
Ja minä rohkenen uskoa, että nämä yritykset noudattavat tätä kutsua ja ovat jossakin muodossa mukana. Mä en voi tietystikään heidän suulla mennä antamaan vielä lupauksia, koska kumpikaan näistä yhtiöistä ei tähän mennessä ole vielä tullut julki, että olisi valmis tällaiseen, mutta toive on ja ainakin näissä aikaisemmissa tapauksissa eräät näistä yrityksistä ovat myöskin tulleet mukaan. Kysyjän ikään kuin toive, mikä siellä taustalla oli perusteltu. Kyllä myös ne yritykset joutuvat ja joutuvat tulla mukaan, jotka kerran merkittäviä irtisanomisia ovat tehneet. Ja mä ainakin luotan, että näin myös tällä kertaa tapahtuu. Lisäkysymys, edustaja Vistbacka. Ja puhemies, tässä on jälleen kerran joutunut pohtimaan, että tätäkö se raaka markkinatalous teettää. Ja että onkohan tällä ollut mitään merkitystä puunjalostusteollisuuden tekemiin päätöksiin se, että me ollaan tiiviisti emussa mukana euroineen. Arvoisa puhemies, toisaalta tietysti on katse suunnattava tulevaisuuteen ja sen perusteella kysyisinkin asianomaiselta valtioneuvoston jäseneltä, millä ja miten Lapin ja Kainuun alueelta tuleva puutavara saadaan kuljetettua jäljelle jääville tehtaille, kun rataverkkomme kantavuus ja välityskyky on tällä hetkellä sitä, mitä se on. Eikö nyt pitäisi jo varautua siihen, että perusradan kunnostusrahakehyksiä avattaisiin ja kasvatettaisiin, että turhat paino- ja nopeusrajoitukset saataisiin nopeasti pois ja siten pystyttäisiin turvaamaan jäljelle jääville tehtaille riittävä puuraaka-aine? Ministeri Veivilä. Puhemies, tähän kysymykseen ensinnäkin toteaisin, että mehän ollaan panostettu erittäin paljon nyt jo tähän puunsaannin turvaamiseen. Lähes se jo pääministeri aiemmin kertoi. Ja mitä tulee sitten näihin ratojen painokantavuuteen, niin totta kai niitä tutkitaan tarkkaan aina siellä, missä sitä tarvetta on. Ja esimerkiksi nyt näissä vähäliikenteisten ratojen osalta, kun kysymyksessä on esimerkiksi tämä Vuokatti-Porokylä-ratayhteys, niin siinä tiedämme, että tarvetta olisi varmasti lisätäkin enemmän, jotta saataisiin kerralla kuljetettua enemmän. Mutta ne katsotaan aina joka hankkeen kohdalta erikseen. Tilleksfråga, riksdagsledamot Nylund. Arvoisa herra puhemies, sulkemispäätökset ovat tietenkin erittäin synkkiä ja vakavia. Mutta me olimme tänään maa- ja metsätalousvaliokunnan kanssa ja osallistui mottitalkoihin yhdessä Metlan ja Tapion kanssa. Ja siellä meille kerrottiin, että asiantuntijat sanoivat, että hallitus on toiminut erittäin hyvin, tehnyt kaikenlaisia hyviä päätöksiä, koskien verotus, infrarakenne, koulutusjärjestelmät, mutta joka tapauksessa sulkemispäätökset tulivat. Erittäin tärkeä osa, yksi asiantuntija sanoi, että on tehty niin paljon alemmanasteisen tieverkoston korjaustoimenpiteitä. Ja tämä on äärimmäisen tärkeää, että saamme kotimaisen puuliikelle. Ja nyt haluan kysyä ministeriltä, onko tämä onnistuttu, onko se mennyt niin kuin se pitäisi mennä, että voimme välttää sulkemispäätöksiä tulevaisuudessa. Ministeri Vehviläinen. Todellakin on tehty paljon ja vuosi sitten keväällähän laitettiin ensimmäinen 20 miljoonaa euroa näiden kelirikkoteiden korjaamisen ja niitä on tehty tänä kesänä. Kesäkuussa liittyen tähän tähän puuhuoltopakettiin laitoimme 50 miljoonaa euroa kaiken kaikkiaan alempiasteiseen tiestön ja sitten osa siitä radoille. Ja niistä on tiepiirit yhdessä alan toimijoiden kanssa tehneet tarkat suunnitelmat, tiepiirit ja myös ratahallintokeskus metsäteiden osalta. Käydään tietysti neuvotteluja vielä erikseen, että mitkä kohteet on, ja yksityisteille lisätään 10 miljoonaa euroa vuosittain lisärahoitusta, ja muutetaan yksityisteen säännöksiä niin, että on entistä helpompi kohdentaa. Mutta siihen totean, kuten eilenkin illalla, kun liikennepolitiikasta puhuttiin, että jos oppositio syyttää, että olisi pitänyt tehdä jo aiemmin näitä päätöksiä, niin niitä olisi pitänyt kyllä tehdä myös jo edellisen hallituksen aikana, jos haluttaisiin, että nyt tänä syksynä olisi
kokonaisuudessaan nämä toimenpiteet tehty, mutta se on mittava panostus, mitä nyt on kaiken kaikkiaan tehty tänne alempiasteiseen tiestöön, vähäliikenteisille radoille ja yksityisteille. Lisäkysymys edustaja Rantakangas. Mies, täällä oppositiojohtajien edustaja Urpilainen ja edustaja Korhonen, teidän puheenne ovat hyvin ristiriitaisia Suomen metsäpolitiikan osalta. Kun hallitus kesällä ilmoitti merkittävästä veroporkkanasta, jolla puuta haluttiin saada liikkeelle, niin te olitte ensimmäisenä torppaamassa nämä esitykset, arvostelemassa näitä esityksiä, ja täälläkin on SDP-edustajan taholta tullut esille, että väitätte tulon siirroiksi sitä isänmaallista työtä, jolla hallitus on halunnut varmistaa suomalaisen puuhuollon turvaamisen. Samalla tavalla vasemmistopuolueet olette vastustaneet Kemera-määrärahoja, metsänparannusrahoja, jolla on myöskin haluttu pitkällä tähtäimelläkin varmistaa suomalaisen puuhuollon turvaaminen, metsän kasvu ja niin edelleen. Eli katsokaa peiliin, olkaa johdonmukaisia ja tukekaa hallituksen hyvää metsäpolitiikkaa. Mutta jotta varmistamme sen, että jatkossakaan ei tule huonoja päätöksiä, niin kysyn, että miten tämä hirsitalon rakentajien huoli on otettu vastaan? Nyt on viestejä, että ympäristöministeriössä valmistellaan uusia rakentamismääräyksiä, jotka huonoimmassa tapauksessa voivat asettaa suomalaisen hirsitaloteollisuuden vaikeaan asemaan. Kysyn tätä ministeri Pekkariselta siinä mielessä, että tuleeko elinkeinopoliittinen näkökohta tähän huomioon? Tämä on varsinaisesti jo ministeri Vapaavuoren heiniä tämä asuntoministerin työ, mutta onko tässä tuo elinkeinopolitiikan lähtökohta myöskin mukana? Ministeri Pekkarinen. Joo, arvoisa puhemies, edustaja Rantakangas aivan oikein. Ympäristöministeriön kanssa elinkeinoministeriö näitä asioita yhteisesti katsoo, koska meillä vastataan energiapolitiikasta. Ja kyllä nimenomaan tämän suomalaisen hirsirakentamisen kannalta näitä normeja, kun rakennetaan, valmistellaan, niin on syytä ottaa huomioon paitsi energiatehokkuus ja sen vaatimukset tälle rakentamiselle, hirsirakentamiselle, niin toisaalta se, että jos se hirsirakentaminen, jos ne rakennukset käyttävät kuitenkin päästötöntä energiaa, niin silloin niiden energiatehokkuutta pitää tarkastella toisesta näkökulmasta. Eli jos kerran hirsirakennus käyttää uusiutuvaa energiaa, niin sille ei voitaisi asettaa niin tiukkoja näitä energiatehokkuusvaatimuksia. En tiedä, onko tämä lopullinen ratkaisu siinä päätöksessä, minkä ympäristöministeriö esittää, mutta pidän mahdollisena ja olen ymmärtänyt, että ympäristöministeriössä ajatellaan samansuuntaisesti. Lisäkysymys edustaja Anneli Kiljunen. Herra puhemies, metsäteollisuuden rakennemuutos ja sen monipuolistuminen on ollut tiedossa. On tiedetty myös, mihin suuntaan teollisuutta viedään. Tutkimus- ja kehittämistyötä on tehty, joiden pohjalta muutoksia teollisuudessa tehdään. Tämä on vaatinut myös uudenlaista osaamista ja yhteiskuntavastuuta sekä yritykseltä että yhteiskunnalta ja hallitukselta ja eduskunnalta. Nyt näiden ihmisten kannalta, jotka alueella kärsivät työttömyydestä tai irtisanomisen uhasta, heidän tulevaisuuden näkemyksien kannalta olisi varmaan tärkeää, että he voisivat jäädä asumaan kotiin ja sille omalle kotiseudulle. Nyt kysyisin, kun näillä ihmisillä on myös valtava osaaminen ja kokemus metsäteollisuudesta, jota ei tule väheksyä. Se on vahva voimavara metsäteollisuuden kehittämisessä ja myös siinä muutosprosessissa, jota käydään. Kysynkin ministeri Sarkomaalta ja Kruunbergilta, että miten hallitus aikoo hyödyntää näiden ihmisten osaamista ja kokemusta metsäteollisuuden muutoksissa, ja tuleeko tämä vaikuttamaan myös koulutuksen sisältöjen painotuksissa? Ministeri Kruunberg. Sä puhemies, vastaan omalta osaltani. Ennen kaikkea Kemijärven kohdalla ollaan tilanteessa, jossa Kemijärvellä on nimenomaan puun jatkojalostusta kehitetty. On lähdetty siitä, että pystytään hyödyntämään sitä osaamista, mitä paikkakunnalla on. Ja tällä hetkellä tilanne näyttää sielläkin kohtuullisen hyvältä. 250 noin puolet ovat jo löytäneet uutta työtä. Tosin osa Stora Enson muilla tehtailla. Tällä hetkellä kävimme juuri uuden yrittäjän kanssa läpi tilannetta, ja se on hieman myöhässä näiden suojelu- ja lunastusajatusten esitysten takia, mutta sielläkin käynnistyy nyt puun jatkojalostus ja ihmiset voivat jäädä kotipaikkakunnalleen. Ministeri Sarkomaa. Arvoisa puhemies, tosiaan työvoima poliittinen koulutus, mitä tämä kysymys varmasti ensisijaisesti koski, kuuluu ministeri Kruunbergille, ja selvää on, että
nyt katsotaan kiireellä yhdessä työryhmissä, minkälaista koulutusta voidaan antaa näille ihmisille, jotka ovat jääneet työttömäksi. Ja hyvin tärkeää on, että se aikaisempi osaaminen voidaan hyödyntää. Opetusministeriössä on tehty paljon toimia siinä, että voidaan arvioida aikaisempaa osaamista ja voidaan sitä koulutusta sen mukaan kohdentaa. Mutta arvoisa puhemies, haluan todeta, että Ahon työryhmän pohjalta ollaan tehty jo päätöksiä koulutuksen osalta. Eli ensi vuoden budjetissa tulee lisävoimavaroja niin, että me voidaan saada puu liikkeelle metsästä. Tulee metsäkoneen kuljetukseen, puun kuljetukseen, näihin koulutuksiin tulee lisärahaa. Se on hyvin kallista koulutusta, sitä pitää räätälöidä niille osaajille, eli tähän on tulossa lisävoimavaroja, eli koulutusta tulee lisää niin, että suomalainen metsäteollisuus todellakin saa osaajia ja saadaan se puu liikkeelle suomalaisesta metsästä. Lisäkysymys edustaja Räsänen. Puhemies, kristillisdemokraattinen eduskuntaryhmä teki jo viime talvina esityksen puun myyntitulojen verotuksen keventämisestä ja tarjosimme silloin hallitukselle lakialoitettamme, jonka ensimmäinen allekirjoittaja oli edustaja Bjarne Kallis. Jos tuo aloite olisi silloin hyväksytty, niin kotimaisen puun saannin tila olisi varmasti nyt parempi, kun jo keväthakkuisiin oltaisiin saatu vauhtia. Ja kysyn pääministeriltä, että miksi näin myöhään vasta heräsitte tähän? Miksi näihin toimenpiteisiin ei ryhdytty aiemmin? Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, niin kuin tässä on aiemmin käynyt ilmi, me olemme moniin toimenpiteisiin ryhtyneet paljon aikaisemmin. Tämän vuoden alkupuoli ja vielä kesän alkuvaiheet on käytetty erittäin paljon tämän puutullikysymyksen ratkaisemiseksi. Euroopan unionin komission puolesta, kahdenvälisissä yhteyksissä ja oikeastaan heinäkuun viikkojen aikana kävi ilmi se, että mahdollisuus siihen, että puutulliasia saataisiin ratkaistuksi luotettavalla tavalla ennen vuoden vaihdetta, niin todennäköisyys siitä laski erittäin alhaalle. Silloin oli järkevää tehdä se johtopäätös, että nyt aletaan elämään siitä lähtökohdasta käsi, että 50 euron tulli tulee vuoden alussa ja sen mukaiset päätökset tehdään nyt välittömästi. Ja niin pitkään kuin oli mahdollisuus siihen, että voitaisiin Venäjä saada tekemään järkevä päätös, niin piti panostaa ja painostaa siihen. Ja kun kävi ilmi, että tässä ei onnistuta, silloin otettiin kotimaiset keinot käyttöön. Joona, vielä lisää kysymykset edustajille Mustajärvi, Satonen ja Kalliomäki. Sen jälkeen siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Mustajärvi. Arvoisa puhemies, Ahon porvarihallituksen aikana 90-luvun alussa luovuttiin hyvin toimineista pinta-alaverotuksesta ja tähän tuhoisaan päätöksen syyllisiä näkyy istuvan useampi siellä ministeriaitiossa, eli selvitysmies Aho siivosi pääministeri Ahon jälkiä. Tämänpäiväisessä työ- ja elinkeinoministeriön tiedotteessa, sen karttaliitteessä, esitellään nämä äkillisen rakennemuutoksen alueet, ja nuo alueet kattavat liki puoli Suomea, eli tilanne on äärimmäisen vakava. Kesällä huomasin uutisista, että ministeri Väyrynen kertoi, että venäläiset olivat valmiit koivun osalta osaratkaisuun, mutta suomalaiset hylkäsivät tämän tarjouksen puutullineuvottelussa. Eikä kuitenkin olisi ollut syytä hyväksyä tämä osaratkaisu, kun vaihtoehtona oli, että tilanne ajautuu tällaisen kaaokseen. Ministeri Väyrynen. Tällaista edustaja Mustajärven mainitsemaa valmiutta Venäjällä ei ollut. Viime vuoden kesällä Venäjä tunnusteli mahdollisuutta ratkaisuun, jolla olisi laajennettu koivun lajitteluun perustuvaa verohuojennusta, tullihelpotusta, tullivapautta, mutta se olisi ollut määräaikainen ratkaisu ja Venäjä olisi edellyttänyt, että kaikilta muilta osin heillä olisi jäänyt vapaat kädet periä niin suuria vientitulleja kuin he haluaisivat. Me suhtaudumme tähän myönteisesti ja Euroopan unionin komissio lähetti tämän mukaisen viestin Moskovaan. Kuitenkaan Venäjä ei tähän asiaan enää palannut. Tämä ratkaisu sellaisenaan tietenkään ei olisi riittänyt, koska se olisi perustunut lajitteluun, se olisi ollut määräaikainen ja se ei olisi koskenut millään tavalla muita puulajeja. Tämä ratkaisu selvitettiin viime keväänä, toukokuussahan me ehdotimme Venäjälle, että loppukäytön perusteella koivukuitu vapautettaisiin tulleista ja muilta osin haettaisiin tyydyttävää ratkaisua.
mutta tähänkään Venäjä ei suostunut. Kuten pääministeri äsken sanoi, heinäkuun saakka me teimme kaiken mahdollisen tulliratkaisun aikaansaamisessa. Kun se ei ollut mahdollista, niin sitten mentiin tälle verohelpotustielle. Lisäkysymys, edustaja Satonen. Tämä on hyvin vakava paikka niille ihmisille ja niille perheille, joita tämä asia koskee, ja se vaatii erityistoimia, joihin hallitus on ryhtynytkin. Mutta tässä keskustelua, kun on kuunnellut, niin tästä jää niin sellainen vaikutelma, että ei olisi ikään kuin mitään tehty. Vaikka me kaikki tiedetään, että tässä on takana sellaisia kansainvälisen talouden ja kansainvälisten markkinoiden muutoksia, joihin eduskunta tai hallitus ei mitenkään voinut vaikuttaa. Ne on ne suurimmat syyt, ja se mitä täällä on tehty, mitä hallitus on tehnyt puunsaannin turvaamiseksi, on keskeisiä keinoja sille, että voitaisiin minimoida nämä jatkot, ettei tulisi enää uudelleen tällaisia tilanteita. Nyt niiden ihmisten osalta, jotka on siinä tilanteessa, että uutta työtä on löydyttävä, me tarvitaan yksilölliset työhakusuunnitelmat, ja niitä varmasti ruvetaan tekemään. Haluaisin ministeri Pekkariselta kysyä, että kun Etelä-Pirkanmaan osalta äkillisen rakennemuutosalueen aikaa lisättiin vuodella, onko sitä mahdollista jatkaa, jos se osoittautuu järkeväksi siten, että näitä korvaavia työpaikkoja pidemmällä aikavälillä löydetään? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, kun tuo alue on tällä hetkellä rakennemuutosalue, se olisi päättynyt vuoden vaihteessa ja normaali käytäntö on, että jos jatketaan, niin korkeintaan yhdellä vuodella. Jos tapahtuu uusia merkittäviä menetyksiä, jotka täyttää hyväksytyt kriteerit, niin totta kai sitten voidaan edelleen jatkaa. Ehkä vielä tähän kysymyksen johdantoon liittyen vielä kertaalleen alleviivaan sitä, että metsäteollisuus on tulevaisuuden ala, mutta ei se ole sitä niillä tuotteilla, mitä metsäteollisuus tällä hetkellä valmistelee. Me olisi tehnyt huomattavasti paljon aikaisemmin käynnistää ne tutkimus- ja kehittämishankkeet, joilla tutkimustyön kautta saadaan aikaiseksi kehitettyä sellaisia tuotteita, sellaisia uusia innovaatioita, joille uudessa maailmassa on markkinaa. Nyt se on viime vuosien aikana tämä työ käynnistetty ja vie vielä vuosia ennen kuin se täysimääräisesti vaikuttaa täällä Suomessa. Ja me luotetaan ja teollisuus itse uskoo, että sillä on menestysmahdollisuudet. Ja vielä lisäkysymys edustaja Kalliomäkistä. Siirrytään seuraavaan asiaan. Todella viimeistään tämä keskustelu osoittaa, että kaikki ymmärtävät tämän asian vakavuuden. Haluan puuttua siihen, minkä ministeri Pekkarinen äsken juuri sanoi jo aikaisemmin, kun hän puhui innovaatiopolitiikasta. Taustallahan on todella itse metsäteollisuuden keskeisimpänä ongelmana, metsäteollisuuden oma kyvyttömyys ennakoida kansainvälisen talouden kehitystä ja sen rakenteiden muutosta. Kysynnän osalta markkinat ovat muuttuneet aivan uusiksi. Tästä innovaatiopolitiikastahan ministeri viittasi siihen, että jo pitkään on tällä alueella strategioita kehitetty, myöskin viime hallituksessa ja sitäkin ennen parissa hallituksessa. Mutta minusta se iso ongelma on se, että metsäteollisuus itse ei ole kyennyt tähän strategiaan menemään mukaan. Se on investoinut virheellisesti käsittämättömälläkin tavalla tämän päivän tiedon valossa. Ja minun kysymykseni kuuluu, että mikä nyt on se sitten se uusi ilme tässä innovaatiopolitiikassa, sen strategiassa ja yhteyksissä tällaisen suureen kansalliseen teollisuuden toimialaan kuin metsäteollisuuteen niin, että tuo mainitun 4-5 vuoden kuluessa sitten todella tämä toimiala voisi nousta jaloilleen uudestaan, koska se on koko kansantalouden kannalta äärimmäisen vakava kysymys. Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, olen edustaja Kalliomäen puheenvuoron johdannon kanssa ihan täsmälleen samaa mieltä, mitä tulee taas siihen, että miten tästä eteenpäin, miten voidaan luottaa ja mikä metsäteollisuuden oma intressi ja halu nyt on hakea uutta. Ensinnäkin minusta valtiovallalla ja sen tutkimusinstituutioilla ei voi olla sitä viisautta yksin valtiollisilla toimijoilla, millä tavalla tämä metsäteollisuus uudistetaan. Siihen tarvitaan tutkimusyhteisön ja teollisuuden alan elinkeinon niin kuin yhteiset hankkeet ja yhteinen hanke. Ja maailmanmittaisesti koko maailman kärkeen pyrkivän toiminnan osalta nämä strategisen huippuosaamisen keskittymät, jotka oikeastaan pantiin pystyyn edustaja Kalliomäen ollessa ministeri, silloin luotiin se perusta niille. Niillä pyritään tähän maailmanmittaiseen menestykseen. Ja sitten nämä OSKET, osaamiskeskusklusterit, joilla metsäteollisuuden tietyille osa-alueille pyritään hankkimaan ja hakemaan menestystä ja uutta ilmettä. Tällä kokonaisuudella, jossa teollisuus osaltaan sitoutuu ja johonka valtio sitoutuu panemaan omat panostukset, uskotaan ja luotetaan, että se uusi menestys, uusi tulevaisuus tulee. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen, edustaja Paloniemi. Arvoisa herra puhemies,
Ammattikorkeakoulut ovat olleet edellisen EU-ohjelmakauden aikana merkittävimpiä aluekehitystoimijoita. Niiden tutkimus- ja kehityshankkeiden avulla on erittäin merkittävästi vahvistettu uutta yritystoimintaa ja luotu uusia työpaikkoja erityisesti maamme kasvukeskusten ulkopuolella. Monessa maakunnassa alueella toimiva ammattikorkeakoulu on työelämän ja yritysten ainoa merkittävä kehittämiskumppani. Mutta vuonna 2007 alkaneen uuden EU-ohjelmakauden mukaisten rakennerahastohankkeiden käynnistyminen on ollut erittäin nihkeätä. Myös hankkeiden rahoitusehdot ovat kiristyneet ja niihin osallistuvilta kunnilta ja toteuttajaorganisaatioilta on vaadittu entistä suurempia omarahoitusosuuksia. Kysynkin, mihin toimiin hallitus aikoo ryhtyä ammattikorkeakoulujen tutkimus- ja kehitystyön perusrahoituksen turvaamiseksi, jotta laadukas työelämälähtöinen alueellinen kehittämistyö voisi häiriöttä jatkua. Ministeri Sarkomaa. Arvoisa puhemies, tosiaan ammattikorkeakoulut ovat aina oman alueensa kehityksen kärkiä ja erityinen strategia on ollut kehittää ammattikorkeakouluja niin, että T&K-toiminta on olennainen osa koko ammattikorkeakoulun toimintaa ja juuri käydyissä tavoiteneuvotteluissa olemme ammattikorkeakoulun kanssa sopineet niin, että 10 miljoonaa euroa tullaan suuntaamaan T&K-toiminnan kehittämiseen. Tämä on hyvä alku ja tähän suuntaan jatketaan. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Hautala. Arvoisa puhemies, Olkiluodossa rakennetaan parhaillaan 3. ydinvoimayksikköä ja tämä hanke on suuren kansainvälisen mielenkiinnon kohteena. Nyt samaan aikaan Suomen ydinturvaviranomainen antaa sellaisia lausuntoja, jotka antavat vakavaa aihetta epäillä viranomaisen puolueettomuutta ja tilannetajua. Ja myöskin ministeri Pekkarinen on itse asiassa kiinnittänyt kriittisesti huomiota pääjohtaja Laaksosen lausuntoihin. Hän on Mainos-TVn kanavalla kertonut, että hän ei usko, että mikään muu yhtiö olisi voinut toimia paremmin näissä olosuhteissa ja että tämän laitoksen valmistajan Arevan tuote on paras ja turvallisin. Ja myöskin on pääjohtaja Laaksonen lähettänyt kirjeen Arevan pääjohtajalle, jossa hän mielistelee tätä erittäin kummallisen sanakäänteen. Ja sitten hän sanoo, että tunnustan täysin Arevan arvon läntisen Euroopan ja Yhdysvaltojen ydinvoimarakentamisen resurssien uudelleen vakiinnuttajana. Enkä usko, että mikään muu yhtiö olisi voinut tehdä sitä vallitsevissa olosuhteissa paremmin. Ei ole epäilystäkään lopullisen tuotoksen hyväksyttävyydestä. Eikö tämä ole aika epäilyttävää ja arveluttavaa? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, ehkä siinä nyt vähän kehuja menee liikaa Arevan suuntaan, mutta mä olen lukenut ja ymmärtänyt, että tässä tavallaan niin kuin Stukin pomo asettaa rimaa samalla Arevalle erittäin korkealle sen suhteen, minkälaiseen tuotteeseen, siis minkälaiseen ydinvoimalaitosyksikköön sen pitää pystyä omassa toiminnassaan. Ja samalla näin tehdessään kertoo selvä viestin siitä, että Stuk omassa tarkastustoiminnassaan lähtee siitä, että se mikä rakennetaan on niin kuin kaikkien näiden turvallisuusnäkökulmien osalta maailman ehdottomasti turvallisen ydinvoimalaitosyksikkö. Jos ottaa sen positiivisen lähestymistavan tähän päättäjä Laaksosen julkituloon, niin se voisi olla tällainen, ja tällaisena minä olen sen kyllä käsitellyt. Ja kun mä tiedän, että Stukki on omassa Olkiluoto-tarkkailussaan toiminut juuri tämän mukaan erittäin tiukalla siilauksella, niin mä luotan, että tässä on kysymys. Ei ehkä nyt parasta esiintymistapaa minunkaan mielestä ollut tämä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Riksdagsledamot Henriksson. Talman, regeringen har för ett par dagar sedan gett åt oss till riksdagen ett förslag som möjliggör att man för hälso- och sjukvårdspersonalens uppgifter in på internet och nätet. Förslaget har som känt väckt en del motstånd bland de personer som lagen berör. Herra puhemies, terveydenhuollon oikeusturvakeskus ylläpitää tänä päivänä rekisteriä terveydenhuoltoalan henkilöstöstä. Hallitus haluaakin nyt viedä tätä rekisteriä internettiin. TO:lla on ollut oikeus tähänkin asti luovuttaa kattaviakin tietoja hoitohenkilöstöstä. Ja näiden tietojen saanti on tietenkin tärkeää niin potilaille kuin työnantajille. Kysymyksiä herättääkin epätietoisuus siitä, miten paljon tietoa yhdellä napin painalluksella tulee saada ja miten tietojen väärinkäyttöä ehkäistään.
Myös tietyn tietosuojavaltuutettu on ollut varovainen kannassaan tähän rekisteriin. Muun muassa kattavaa selvitystä terveydenhoitohenkilökunnan yksityisyyden suojasta on vaadittu. Herra puhemies, siksi kysynkin, miksi nettirekisteriä tarvitaan hallituksen mielestä ja miten hallitus perustelee sitä, että kattavaa selvitystä hoitohenkilöstön yksityisyyden suojasta ei ole tehty? Ministeri Risikko. Herra puhemies, tämä nettirekisteri, niin sen tavoitteena Terveydenhuollon oikeusturvakeskuksen aloitteen mukaan on se, että potilasturvallisuus lisääntyisi. Ja tietenkin niin, että henkilöstöturvallisuus ei mitenkään vaarantuisi. Tästä syystä tähän työhön, tämän esityksen tekemiseen, otettiin mukaan tietosuojavaltuutetun toimistosta asiantuntija. Ja hän on todella ollut siinä mukana. Tästä on myös lausunnot pyydetty näiltä keskeisiltä ammattijärjestöiltä, ja ammattijärjestöt ovat lausunnoissaan puoltaneet tätä. Ja samoin tämä tietosuojavaltuutetun toimiston henkilö on ollut yhteydessä myös esimiehensä, joka on antanut nyt erilaisia lausuntoja kuin mitä silloin valmisteluvaiheessa. Me olemme tietysti hieman nyt hämmentyneitä tästä tilanteesta, mutta me aiomme keskustella 16.9. Pyydämme vielä asianosaisia paikan päälle ja keskustelemme, että mistä johtuu se, että ensin ollaan puoltamassa ja sitten ei enää ollakaan puoltamassa. Ja uskon, että tämä kyllä hyvässä yhteistyössä selviää. Tavoitteena on nimenomaan potilasturvallisuus. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Jaakonsaari. Arvoisa puhemies, mun kysymykseni kyllä liittyy tähän metsäteollisuuteen. Ehkä annamme sitten edustaja Tennilälle kysymyksen. Niin, minusta olisi kyllä ollut hyvä, että arvoisa puhemies, olisi jatkettu koko tunnin tätä tärkeää aihetta, että sen takia, jos on mahdollista, niin voiko vielä ottaa asiaa esiin? Ehkä me emme palaa siihen enää. Edustaja Tennilä, kysymys. Puhemies, eriarvoisuus Suomessa lisääntyy alueiden välillä, lakkautusten jälkeen myös ihmisten välillä. Tähän eriarvoisuuden kasvuun eri väestöryhmien ja sosiaaliryhmien välillä vaikuttaa keskeisesti se, että nämä perusturvaetuudet, ne on jätetty pahasti jälkeen. Niitä ei koroteta läheskään samassa tahdissa kuin muita tuloja tässä maassa. Esimerkiksi työmarkkinatuki on nyt jäänyt jälkeen 30% reaalipalkkojen kehityksestä vuoden 1991 jälkeen. Niin ette kuitenkaan vieläkään sitä mitään korotusta. Työttömät ja muut pienituloisimmat eivät saa edes verohelpotusta. Teille, pääministeri, tulee yli 100 euroa tuloverohelpotuksena käteen kuussa työttömille ja pääosalle eläkeläisistä ei mitään. Eriarvoisuutta kasvatetaan ihan selvästi tämmöisillä päätöksillä. Miksi näin, herra pääministeri? Ettekö te näe, että tämän kehityksen päässä on täysin repeytynyt Suomi, jossa kenenkään ei ole lopulta hyvä elää? Ministeri Hyssälä. Herra puhemies, edustaja Tennilälle totean, että nyt olemme aloittaneet perusturvaremontin siitä päästä, joka on kaikkein kipeimpiä. Eli kaikkein pienimmät päivärahat nousevat ensi vuoden alusta, olette tietoisia siitä, 170 euroa kuukaudessa. Ja tämä on erittäin suuri korotus Suomen tulonsiirtohistoriassa, ja sehän koskee kaikkein pienimpiä äitiys-, isyys- ja vanhempainrahoja, pienintä sairauspäivärahaa ja myöskin pienintä kuntoutusrahaa. Mä olen samaa mieltä edustaja Tennilän kanssa siinä, että meidän pitää edetä tämän perusturvan kehittämisessä. Ja nythän monenlaisia asioita on meillä valmistelussa 100-komitean tiimoilta, mutta ensi vuoden budjetista totean, että myöskin kotihoidon tuki ja monilapsisten perheiden lapsilisät nousevat ja yksityisen hoidon tuki, lapsiperheiden tuet tulonsiirtojen osalta ovat monella tavalla ensi vuoden alusta korottumassa. Tämä kysymys on tällä kertaa loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Ukkola. Arvoisa puhemies. Georgian viiden päivän sota paljasti Suomen ulkopoliittisessa johtamisjärjestelmässä tietynlaisen aukon. Euroopan EU:n huippukokouksista suuri valiokunta ja eduskunta sitä kautta saa hyvin tiedot pääministerin ja ulkoministerin kautta. Mutta kun presidentti käy neuvotteluja, keskusteluja, puhelinkeskusteluja esimerkiksi Medvedin kanssa tai kirjoittaa hänelle tai kirjoittaa kirjeitä tai keskustelee auton penkillä, takapenkillä, kukaan ei ole läsnä.
Ja kukaan ei tiedä, koska presidentti ei ole parlamentaarisessa vastuussa eduskunnalle, mitä näissä keskusteluissa käydään. Ennen kuin perustuslaki uudistetaan, niin millä keinoin presidentiltä voidaan saada sellaisia tärkeitä tietoja eduskunnalle, joita me tarvitsemme? Voisiko ajatella esimerkiksi presidentin kuulemistuntia, kuuntelujärjestelmää tai kuulemisjärjestelmää, kuten esimerkiksi Suomen Pankin pääjohtajalle justi oli eduskunnan järjestetty eduskunnassa, johon osallistuisivat vain kansanedustajat? Kulunut. Ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies, kyllä meillä parlamentaarinen järjestelmä toimii niin, että valtioneuvoston jäsenet informoivat eduskuntaa, eduskunnan asianomaisia valiokuntia, ja yhteistoiminta tarkoittaa sitä, että nämä tiedot kulkevat myös niin, että sitten vastaavat valtioneuvoston jäsenetkin tietävät kaikesta oleellisesta ja sitten informoivat omalta osaltaan omilta vastuualueiltaan pääsääntöistä eduskunnan ulkoasianvaliokuntaa ja suurta valiokuntaa. Tämä kysymys on loppuun käsitelty ja kyselytuntikin on käsitelty.